No, mitenkäs täällä jaksellaan? No ei oo kehumista. Tyhmästä päästä saa kärsiä koko mies. Ethän sinä nyt tyhmä ole. No jotain vikaamossa täytyy olla, kun mä aina onnistun sössimään onneni. Sinäkö sen sössit? No onhan se niinkin, että se mitä Liisan ja Ossin välillä tapahtui, niin sehän tapahtui jo ennen kuin minä ja Liisa oltiin edes tavattu. Minä vaan en pysty antamaan sitä anteeksi ja pääsemään se yli. Niinhän se on. Kohtalo on arvaamaton. Koskaan ei voi tietää, mikä arpa voittaa. No, miksi mun just pitää aina nostaa se väärä arpa? Ei. Sinä itse päätät, pelaatko kohtalolla vai oikeilla sijoituksilla. Tässä asiassa minä en voi auttaa sinua muuten kuin kuuntelemalla, mutta raha-asiat minulla on kyllä hallussa. No nyt ei taida olla oikea hetki. Ei kun nimenomaan nyt on oikea hetki sijoittaa. Osakkeet ovat nimittäin nousussa. Minä tarkoitin, että nyt ei ole oikea hetki puhua rahasta. No anteeksi. Ei ollut tarkoitus tuvuttaa. Mä vain ajattelin, että sä tiedät, että jos tarvitset, niin olen tukenasi tässäkin asiassa. Tänne päin, tänne päin. Eläs, minne sinä minua oikein viet? Kohta se selviää. Onko sulla aavistustakaan, että missä paikassa me nyt oikein ollaan? Arvelisin, että pankissa. Ei. Kyllä tää on paljon mukavampi paikka. Istu ole hyvä. Noin. Joko tämä saa ottaa pois? Kaikki on valmista, joten voilà! Mistä tässä nyt on kysymys? Siitä, että Ismo tarjoaa sulle nyt Jardanin ihanan kasvohoidon. Meidän suosituimman itse asiassa. Se rentouttaa, mutta samalla virkistää. Mitä? Mitä? Istut siinä vaan. Rentoudut ja nautit. Juuri näin. Aloitetaan ihon puhdistuksella ja sitten kuorinnalla. Ei, kyllä tuo aivan liikaa. Ei. Istut nyt siinä vaan ja nautit. Kun ihon pinta on kuorittu, sä tunnet itsesi täysin uudeksi ihmiseksi. No niin, ja aloitetaan puhdistuksella. Otetaan silmälasit pois.